Väestö ikääntyy myös Suomessa ja siinä mielessä vanhusten huolto ja ikäihmisten asiat on entistä tärkeämpiä. Minusta ensisijaista on hoitaa se, että terveyspalvelut toimii. On aivan ehdottoman tärkeää, että terveyskeskuksia on, että se verkko on kattava ja sitten, että sinne pääsee, että lääkärille saa aikoja. Tällä hetkellä niiden palvelujen saatavuus on ollut aika heikkoa ja se koskettaa kyllä sit kaikkein eniten sitä väestön osaa, joka on heikoimmassa asemassa, siis työttömiä, lapsiperheitä ja ikäihmisiä. Terveyspalvelujen laatu pitäisi olla vähintään samalla tasolla kuin mitä on työterveyshuollossa. Enkä mä suosi sellaista kehitystä, että ihmisten täytyisi ottaa omat henkilökohtaiset markkinoilta ostetut vakuutukset saadakseen terveyspalveluja, vaan kyllä nämä terveydenhuollon kysymykset on ennen kaikkea julkisen sektorin asioita. Tämä inhimillinen vanhuus koskettaa myös minua ja haluan huolehtia omalta osaltani vanhusten huollosta ja olla turvaamassa sitä, että on riittävästi resursseja vanhusten hoivassa ja kotipalvelussa. Omaishoidon tukikin on tärkeä, koska monet valitsevat tietoisesti sen, että voivat hoitaa omaa läheistään kotona. Nyt se on tällä hetkellä Suomessa aika epätasa-arvoista, että se riippuu hieman, että missä kunnassa on, saako omaishoidon tukea ja millä tasolla se on. Se pitäisi siirtää Kelalle ihan tämän tasa-arvoisuuden turvaamiseksi. Paljon puhutaan myös eläkeiän nostamisesta. Minusta se ei ole mikään ratkaisu, että mekaanisesti hiilataan eläkeikä johonkin, vaan pitäisi keskittyä siihen työssä jaksamiseen ja työhyvinvointiin. Sillä tavalla ihmiset jaksaa pidempään töissä, kun pidetään huolta työhyvinvoinnista. Eläkkeitä ei saa leikata. Se on myös sitoumus, joka meidän puolue SDP on tehnyt ja sen takana olen myös itse.